Hei Harri, haluatko tehdä vaihtokauppoja? Mitä sinulla on? Minulla on hopeavelhokortti, jota ei ole koskaan edes sekoitettu. Kaikki ovat kateellisia ostoksestasi, Harri. Valitaan, mutta varastani ovat tyhjentyneet. Sinun on tultava myöhemmin uudestaan. Olen tosi hyvä valvoja, enkö olekin? On hieno päivä huispausottelulle! Näiden kahden perinteisen vihollisen huispausottelu on jo hartaasti odotettu. Kenttä on kunnossa, kaadet on kiillotettu, ryhmyt ovat lähtökuopissa. Huispausottelu voi alkaa! Oliko se Sieppi? Sieltä tulee rohkelikon etsiä! Sen etsiä lähtee Sieppin perään! Mene juttelemaan käärmeiden kanssa! Ryhmy! Älä jää ansaan! Rohkelikon pitäjä syöksy! Rahoista ei ole täällä iloa, Malfoy. Sieltä tulee sen etsiä! Sieppi pakenee Malfoyn käsistä! Potter yrittää! Ja toiminta on siirtynyt kenttää ympäröivään vallihautaan! Nämä ovat niitä hetkiä, jolloin fanien täytyy täyttää hieno kuvittaa! Toivottavasti heillä menee hyvin siellä alhaalla! Huispauspokaalin voittaja on Rohkelikko! Se siitä, velhot ja noidat. Kausi on ohitse ja Rohkelikko ottaa huispauspokaalin. Tästä ovesta pääsee kaapasushaasteeseen.
Hajotus! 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 Kaapasus! Kaapasus! Pyyhkäis! Alhomora! Alhomora! Valois! Kumoitus! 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 Hajotus! Pyyhkäis! Kumoitus! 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 Hajotus! Pyyhkäis! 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 Pyyhkäis!
you
Tässä kammiossa lasketaan tupapisteet. Hiljaisuutta, kiitos. Huomio oppilaat. Rehtori haluaa puhutella teitä. Hiljaa! Voit vieläkin menettää tupapisteitä. Tupapokaalin myöntäminen päättää tämän kouluvuoden ja tapahtumarikas vuosi se olikin. Seuraavaksi annan tupapokaalin sille tuvalle, joka on kerännyt tänä vuonna eniten tupapisteitä. Saammekohan me sen tänäkin vuonna? Sen jälkeen kun pelastitte Tylypahkan Harrin kanssa, voisi ainakin luulla niin. 4. on Korpin kynsi. Kiitos, ettet sanonut viimeisenä. 3. Puuskupu. Kiitos vain. Emme me olisi tänä vuonna ehkä enempää ansainneetkaan. Ja seuraavaksi 2. sijoittunut tupa. Se on varmasti rohkelikko.
Te olette ikuisia kakkosia. Enää ette varasta tupapokaalia meiltä, kuten teitte viime vuonna. Joka välttyi juuri ja juuri diskaukselta. Luihuinen! Ja se tarkoittaa... Ensimmäinen sija ja tupapokaali menevät rohkelikolle. Yes! Me tehtiin se taas!